Tampere Unitedin kokoonpanomaalissa totutusti kapteeni Mikko Cavén, puolustuslinja vasemmalta Salo, Kuoppala, Räsänen ja Heikki Aho. Keskikentällä tuollainen kolmen ryhmitelmä: Mika Nenonen, Tero Koskela ja Pasi Salmela. Heistä Nenonen ehkä hieman yllätysveto. Kärjessä vasemmalla Ville Lehtinen, keskellä piikissä Sakari Saarinen ja oikealla Jari Niemi. Ja Punic Yerevan, tämä nyt on oletettu kokoonpano ja suokaa anteeksi, jos muutama nimi menee hieman vikapuilleen, mutta maalissa kuitenkin Karagesian, venäläinen maalivahti, puolustuslinjasta löytyvät Mkrtčian, Bilibio, argentiinalaisverta, Stevanovic Jugoslaviasta ja Traore. Keskikentällä Minasian, Cisterna, vasemmalla Artavas Karamjan ja oikealla Atonjan. Kärjessä Diawara ja Arman Karamjan. Ja ottelu on valmis alkamaan. Tässä vielä vaihtopenkki. Siellä Tampereen vaihtopenkillä istuskelee Chico Jelm, joka joukkueen kapteenina on laittanut siis joukkueensa sellaiseen kokoonpanoon, että ei siitä nyt suuria yllätyksiä löydy. Mika Nenonen on nostettu tuohon keskikentälle. Ehkä siellä haetaan hieman hyökkäävää kokoonpanoa, ja niin on Chico Jelm sanonut, että vaikka tärkeää on pitää se Punicin maalitili nollissa, niin kyllä hyökkäämään lähdetään. Ja Tampere United siis sinisissä peliasuissa, siellä heti kärjessä numero 13, Sakari Saarinen. Ja Tero Koskela. Tammelalaisyleisö elää mukana tilanteessa ja vapaapotku on noin 23 metristä. Lähdetään muurin yli ilmeisesti kokeilemaan. Ei sieltä. Nyt en oikein tiedä, mitä siinä yritettiin. Että vauhti oli sen näköinen, että muurin yli yritetään, mutta jonkinlaista välipalloa siitä sitten tuli, että siihen puolustuksen ja maalivahdin väliin, mutta ei se ollut kyllä mistään kotoisin. Tässä Stevanovic antaa hyvin pystyyn, ja pääseekö siihen ensimmäisenä jerevanilaispelä? Kyllä pääsee, ja pallo on maalissa. 1-0 johtaa Jerevan maalin tekijä, tämä Arman Karamjan. Juuri se sama mies, joka on 9 maalia jo iskenyt 7 pelissä, ja se tuli aika yllättäen tuo tilanne. Eli Stevanovic, tuo jugoslavialais keskikenttäpelaaja, joka jo äsken oli antaa aika hyvän syötön kärkeen, ja nyt sitten löytyy se reikä sieltä, ja Kuoppala ei tähän pallon aivan ehdi, ja Cavén myös on hieman myöhässä, ja Kuoppala ei voi kun katsoa, kun pallo lipuu omaan maaliin, ja maalin tekijänä Arman Karamjan, ja nyt on sitten tilanne se, että Jerevan johtaa 0-1 tai 1-0. Eli reipas puoli tuntia oli pelattu, ja nyt on sitten pieni vuori. Tämä ei nyt vielä mikään vuori, mutta pieni kukkula ainakin jo Tampereella kiivettävänä, että tästä peli käännetään kentällä Jerevanille, joten sen ja peli jatkuu, koska Niemi ei ole paitsiossa, ja hän pääsee aivan yksin maalivahdin kanssa, mutta jälleen syliin siihen Karagesianin syliin. Jerevanilaispuolustus odotteli paitsiovihellystä siellä, nimittäin tuli toinen Tampereen Unitedin pelaaja ylös, mutta hyvin katsoi tilannetta näin, että Niemi ei ollut paitsiossa, ja tässä tilanne uudestaan yrittää tuon etukulmaa kohti, mutta kyllä se menee kuitenkin sellaisiin ja näin on ensimmäinen puoliaika pelattu. Tampere United 0, Punic Yerevan 1, eli toiselle puolelle, ja Tampere lähtee nyt sitten 1 maalin tappioasemassa, ja sitä lähdetään Aho numero 19, ja kentälle tullut sitten tilalle numero 4 Lee Jones, ja tässä ensimmäisen puolen statistiikka, eli 32 minuuttia oli pelattu, kun Arman Karamjan vei Punic Yerevanin 1-0 johtoon, ja näin alkaa toinen puoliaika sitten Tammelan stadionilla. Minasian laittaa pystyyn Diawaralle. Diawara vastaa Jones. Jones kävelee siinä Diawaran yli, mutta Diawara pitää palloa keskittää takatolpalle. Nyt on Karamjan aivan vapaana ja pääsee ampumaan, ja peli on 2-0. Aivan vapaasti pääsi sieltä toinen Karamjan, eli Artavas Karamjan ampumaan rangaistusalueelta. Ensin tultiin laidasta läpi. Jonesin ohi Diawara tuli väkisin, tai Jones oikeastaan sitä kompuroi Diawaran yli, ja
siitä sitten on oikein niin kuin portit auki ja antaa tulla vaan, ja täältä tulee sitten Karamianin veto ja hieno vasurin laukaus, aika läheltä pääsee vetämään ja ei siinä Kavenin refleksit ehdi eteen, tai Kaveni ei ehdi eteen, ja eikä myöskään takatolpalla seissut puolustaja. Ja nyt on sitten se tilanne, että pelattu noin 48 minuuttia ja Jerevan johtaa jo 2-0, että tällainen aloitus toiselle puolelle. Mutta älkää nyt menkö nukkumaan, vaan kannattaa katsoa loppuun asti. Sitten Salo, mutta tuomari antaa pelin, antaa heiton tapahtua siitä, ja Stevanovic. Ja siis Terna ottaa sieltä pallon ja ryöstää se vielä Räsäseltä, ja nyt on sitten Karamian läpi ja 3-0. Siinä ryöstettiin pallo pahimmassa mahdollisessa paikassa, eli siis Terna otti pallon pois siinä 10 metriä rangaistusalueen ulkopuolella, ja todellakin pelattiin niin läpi tuosta Tampereen puolustuksen keskustasta kuin voi vain olla, ja pallo pomppasi siinä sitten Karamianille, eli Arman Karamian. Siinä ryöstetään Saariselta pallo, ja tuo taisi olla sitten Räsänen, joka ei saanut palloa siivottua pois. Siitä vaan pitkä potku ja tonne kohti lähimpiä järvimaisemia. Nyt kyllä osui aika pahasti myös Nenosta, ja Nenonen jää sinne naamaa pitelemään. Ei tämä ollut Nenonen, vaan Lehtinen. Ja näin tulee jälleen selän takaa sieltä iso Bilibio ja ottaa pallon pois. Sitten lähdetään ylöspäin ja pallo pysyy nätisti valkopaitasilla. Ja nyt on Diawara pallossa. Pitää sen omalla joukkueella, ja siis Terna menee laitaa pitkin. Diawara odottaa kyllä Tampereen Unitedin puolustus tulee kyllä varsin kurinalaisesti alaspäin, mutta pallo pysyy Jerevanilla, ja nyt on 1-1 tilanne, ja sieltä Karamian ottaa pallon keskelle. Diawara antaa kantapääkikalla siihen, ja se on sitten 4-0, ja tämä alkaa nyt muistuttaa jo sellaista oikein kunnon suomalaista selkäsaunaa, eli siitä pääsi tämän 4-0 maalin sitten ampumaan Mkhrtčyan, joka pelasi mielestäni kyllä topparia ensimmäisellä puolella, mutta kaikenlaisia miehiä sitten sieltä jo maalintekolistalle lisätään, kun peli etenee. Eli 11 tässä, Karamian keskitys hieman epäonnistuu, ja sieltä hieno Diawaran syöttö, ja kyllä se on Mkhrtčyan, joka yläriman kautta ampuu tuosta 6 metrin päästä. Tilanne 0-4, 72 minuuttia pelattu. Elikkä näin sieltä noustaan puolustuksesta asti tekemään maaleja, eli 4-0 on tällä hetkellä tilanne. No nyt niitä vaihtoja sitten, eli kentältä ainakin on tulossa pois. No nyt letään sitten kentälle tuolla Tampereen Unitedin puolustusalueen kulmassa yksi tuollainen hätäraketti, ja ehkä se on melko osuva kuvaus tälle Tampereen pelille, eli jonkinlaisessa merihädässä tässä nyt ollaan, ja kasvot ovat aika vaaleat, valkoiset jo tuolla, mutta ehdottomasti huono asia tämä on sitten Tampereen Unitedin organisaation kannalta, että kentälle heitellään tavaraa, koska tästä saattaa sakot seurata, ja tappion lisäksi tulee myös sitten taloudellista miinusta, eli nyt sieltä sitten järjestysmiehet hakevat tuollaisen punaisen savuavan hälytysraketin pois kentältä, ja jonkinlaiseen sankoon se ahdetaan, että saadaan edes se tulipalo sammutettua. Kentällä on kyllä sellainen roihu, että tätä ei, jos noin kuvainnollisesti taktisessa mielessä sanotaan, niin tätä roihua ei kyllä tässä ottelussa enää sammuteta, vaan kyllä tässä tappio nyt tulee niskaan, ja aika ruma sellainen.